Ei oo roubaaria. Mulla on. Ei oo mullakaan. Mulla on. Mulla on. Heittäkää roubaaria. Mä edän alukäärin kaupan. No joku pöllinen. Natto kuteja tuli sieltä heti. Ei mulla crowbaria, voi perse. Ei oo mulla, en mä voida tehnyt. Mä annan crowbarin. Autoista sitä mukaan näitä crowbaria. Tässä on panoskia vielä tuot seitsemästä. Kiitän, joo. Mullakin vielä tuo base. Tuo on base, tuo on base. Joo, tuo on base. Joo. Joo, siitä seinät rikki vai. Vai uvi. Ei. 4000 RPM. Tän puolen mainen tuo tutalle naulia pitää se. Tämä. Se on vaan. Ne. Vittu mikä näkee sitä. 25 FPS. Tulkaa tähän rinnalle. Ai vittu. Vielä jäi 400. Ulta voi olla hiljaa. Mennään tolle sisällä, mennään tolle sisällä. Ei, lähetän baselle. On kudit loppu. No, mä ottaa enää uutta kannu. Oo, ei kann. Kunnoin saatu, es saata. Ei saata. Vielä koppuussa yllä. Mulla on vielä 80 kutia, jos ne kyytellään tekemättä. Vielä kun olis polli ja kampanitti pelaamassa, niin olis niinku ihan vitusti jengi nyt se. Yöstä kun kyllä kuolleen vihuus. Katoneet jo pooja. Mad Scientist, joo. Minne tuli mäkään tekemään sen tuon? Mad Scientist. Se kuoli jos tyyppi, se bugas. No mutta mä menen ahtamaan sen kulla. Kullit. Vaikka se kuoli, niin voin mä sen ne silti oikein. Tietysti Mad Scientistin kullit. Mad Cox. Täällä olis tota Night Machine. Jaa, että kaikille Night Machine kani vitusti panoksia ja näihin autoihin panoksia. Ootte kans joku kuvaa nyt tästä näin. Jaa, mä oon ottanut kiitos. Vittu kun osui kaikki vierekkäin. Ei ne mahtuis, ei oo mahtuis. Mikäs auto tänne nyt? Ritkeissä tulee. Hyvä Jari! You're the man! Menkää kaikki asentoon!